Ismo Scroll. Eiköhän katota. Mitä helkkaria? Hyvin tiivistettynä siitä ei tule minkäänlaista haju. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Kärsivällisyys näissä puuhissa on tärkeää. Juu, niinpä niin. SOS, please someone help me. Mitä helvettiä? Vatsaflunssassa pitää juoda paljon. No, taitaa olla oikea flunssa-aalto liikkeellä. Niin, kaiken näköisiä maahanmuuttajia. Ja nyt ulos täältä! Ismo, lopeta! Ja te ette lähde mihinkään. Minä pysyn tässä. Ja mene sinä aikaskuluksi vaikka hinkkaamaan noita lehtihyllyjä. Ismo. Jahas, on täytyy lähteäkin tästä hammaspesulla. Niinpä niin. Ukin röllityttö. Parempi vaan kun päätyvät sun hellää huomaasi. No ei kai. Kyllä. No, mä ajattelen repästä oikein kunnolla ja... Niin. Kun sulla on noin isot kassit. Kyllä. Enhän mä nyt tosissani. Uskot sä, että rakkaus voi muuttaa ihmistä? No, kyllä. Rahantuloa ei voi estää! Epäilemättä. Jep. Tää teki oikein Edwardtia. No se oli vasta ensimmäinen. Voi helvetti! Onks Jack Starlin sun isä? Hei, Tuija! Ei sitä ennen vanhaan sitruunajuomia juostessa juotu. Tuletko sinä minulle vaimoksi? Juu, niinpä niin. Meinaan, että jos seura kelpaisi, niin... Tulee taatusti parempi mieli. Muistakaa, harjoittaa maailman kauneita asioita. Tyttöön tuli asiakkaita! Tappo melkein. Hei! Ovi auki! Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Kas niin. Kyllä on! Aikamoinen nainen. Ovi auki! Hei! Mäntyluoto. Vittu. Kettua. Ja minäkö tässä taas olen syntipukki? Mitä? No,
Muistakaa, harjoittaa maailman kauneita asioita. No kyllä tämä tuli nyt jo selväksi. Minä yritän murtautua Puustiselle. Ja sitä paitsi vielä varastaakin!